kun viimeisetkin pääset istumaan, niin voidaan aloitella. Tähän alkuun on tämmöinen muutama varoituksen sananen. Eli tämä ohjelma käsittelee, kuten nimestä huomaa, sitä, mikä animessa ja mangassa koukuttaa. Ja koska minä pidän tätä täällä yksin, niin tämä perustuu erittäin paljon mun omiin näkökulmiin. Mutta mä haluan myös kuulla teidän mielipiteitä. Eli jos tulee mitään ikinä huomioitavaa tai omakohtaisia kokemuksia, niin käsi ylös ja jakakaa se meidän kaikkien kanssa. Yritetään yhdessä selvittää vastaus tähän kysymykseen. Ja sitten mua hermostuttaa aika lailla ensimmäinen ohjelma, mitä pidän yksin. Eli jos mä menen ihan lukkoon täällä, se johtuu siitä. Tuskin menen. Mutta lähdetään pohtimaan tätä kysymystä. Okei, eli tässä on lista sarjoista, jotka mun bestis on tyrkyttänyt mulle. Ja nämä on niitä sarjoja, joista mä en ole vieläkään päässyt eroon. Kuinka moni on kattonut yhtäkään näistä sarjoista? Mä oon kattonut Ahmaa loppuun asti. Oi, kuka on kattonut kaikki? Mä oon kattonut Okei. puoleen kanssa. Siellä on joku, joka ehkä on kattonut kaikki. Mahtavaa. Okei. Onks jollain niiden lempianime tässä listassa kenties? Apua! Aloitetaan tätä alhaalta. Sinä siinä. Neiti Mekossa. Sinä saat kertoa ensimmäisenä. Mikä on lempisarjasi listassa olevista? Mikä? FMA. Onko muita FMA-faneja täällä? Melkein kaikki ne samat. Onko täällä joku, joka fanittaa jotain muuta kuin FMAta? Punahiuksinen neiti siellä ylhäällä. One Piece! Sä olit väärä neiti, mutta ihan sama. One Piece-faneja. Hyvä, mäkin oon One Piece-fani. Ja FMA-fani. Vielä joku. Onks Naruto-faneja? Tää menee ehkä helpommin näin. Hyvä, Naruto-fani. Joo, Kakashi kävelee. En ole Naruto-fani, en. Mitä jos Soul Eater-faneja? Niitäkin löytyy. Mahtavaa. One Piece tuli jo käyty läpi. Bleach. Hyvä. Death Note. Hei, täällä on aika moni, jotka tietää Death Note. Hyvä. Inazuma Eleven, tietääks joku tästä? Hyvä sinä! Mä oon niin ylpeä susta nyt. Ei, mutta oikeasti siis urheilu, anime ja manga ei sovi kaikille. Että ei silleen ymmärrä täysin. Entäs Tokyo Mew Mew? Kuka tietää? Kuka voi myöntää? Hyvä, mäkin myönnän. Itse asiassa Tokyo Mew Mew on semmonen hauska fakta, että se on mun ensimmäinen sarja, minkä mä oon ikinä kattonut. Et se on oikeastaan se syy, miksi mä nytkin täällä tänään seison, joten... Hyvä! Joku ymmärtää mua. No niin, käydäänpä muutama näistä läpi. Aloitetaan tästä Fairy Tailista kertaa. Mulla on kavereita tossa eturivissä ja mä ite kossasin Fairy Tailista tänään aamupäivän ja eilen. Eli tässä näin näkyy. Mä oon tää punainen teksti tuolla. Ne on mun mielipiteitä. Sitten nämä muut värit on mun muutamia kavereita ja puolituttuja, jotka on kysellyt näitä kysymyksiä muun muassa Facebookin välityksellä. Et please, vastatkaa näihin. Eli mun bestis on toi pinkki, miksiköhän, sen lempivärin pinkki. Isoili suositteli, mutta törmäsin siihen uudestaan vasta parin vuoden päästä. Onko kellekään käynyt näin, että niille on suositeltu jotain sarjaa, mutta ne ei ole heti kattonut sitä? Joo, tää on varmaan aika meidän monella. Mulla on nyt tällä hetkellä Tiger and Bunny on semmonen, mitä mulle tulee koko ajan. Kato se! Katson kyllä, kun kerkeän. Minä olen lukiolainen. Siinä on vähän hommia kuule kerrakseen. Okei. No niin, eli mä taisin kyllä kysyä, mutta ketkä tietää Fairy Tailin? Oliko joku eilen siellä paneelilla? No te kaksi olitte, kyllä mä nyt teidät tiedän. Saadaan me silti viitata. No sinäkin olit. No mä tiedän, mulla on tuttuja siellä. Ei, mut siis joo. Eli mä tykkään itse Fairy Tailista sen takia, että se niinku eroaa shonen-sarjoista. Et siellähän käytiin läpi sitä, että siinä on isorintaisia naisia ja poikia, joilla on vähän vaatteita päällä. Great. Lähinnä se on siinä. Mutta itse asiassa Grey on mun lempihahmo. Saatte arvata miksi. Joo, sillä on vähän vaatteita päällä. Ei, mutta muutenkin se on aika hauska. Ja siis nimenomaan se, että Fairy Tailissahan on just se hyvä, että niitä fillereitä ei huomaa. Ja Narutoa kattavat tietää sen, että kun tulee se fillerisiisoni, niin sitten on vähän silleen. Fillerikausi, kiva. Mutta Fairy Tailissa sitä ei edes huomaa, vaan ne lyödään oikeasti huumorilla läpi. Ja ihan oikeasti siis siellä on hahmoja, joilla on Natsu ja sen niinku, ongelmat kulkuvälineiden kanssa. Se niinku oikeesti meinaa oksentaa joka ikisessä kulkuvälineessä. Se on yhden kerran sen kaverin lusin reppuselässä ja sille tulee huono olo. Mut sit kun se lentää sen lentävän kissan Happyn kanssa, niin sitten ei oo mitään, koska Happy on mun ystävä.
Eiks Lucy sit oo? Joo. Ja sit just Grey ja sen vaatteiden katominen ja Ersa ja sen miljoonat eri armorit ja väkivaltaisuus. Se on omalla tavallaan viehättävä hahmo. Kiitos Mira, säkin olet rakas. Ihanaa. Ja oikeasti siis se on täynnä hahmoja, jotka... Ja siinä kun kukaan jää sivuhahmoksi, niin tavallaan se on silleen siistiä. Okei, nyt mä lakkaan puhumassa tästä. Seuraava dia. F-maa! Joo, mä oon toi punainen tuolla. Oliks syyt aika selvät? Jep! Tossahan näin mun syyt. Ensimmäinen pokkanen käteen, selaa vähän sivuun. Eka kuva, missä Edon ilman paitaa se automaan näkyy myyty. Näin. Mut ei, muutenkin sit kun se luki loppuun, niin se juoni oli loistava ja se maailma oli rakennettu hyvin, et... Joo. Ei tästä sen enempää. Sitten luen F-maata, koska siinä on todella hyvä idea käyttää alkemiaa ja jumalaa. Hahmot ovat kivoja, huumori osuu kohdilleen. Idea 7 synnistä pahiksina on hyvä, ja koska en keksi siitä mitään pahaa sanottavaa, eikä se pääse luisumaan tietysti missään vaatteissa. Sori kun tuli romalla, niin kiva, mä tykkään tästä tyypistä. Mutta oikeesti siis mulle kanssa 7 syntiä pahiksina oli kans semmonen, että se on niinku, se on loistavasti ajateltu se idea, ja sit kun jokaisella niillähän on se niiden oma voima, mitä ne pystyy käyttämään, niin nekin on hyvin ajateltu siihen niinku itse syntiin sopivaksi. Lastilla on sen pitkät kynnet, ja sit se on semmonen megabag, jolla on tiimalasi vartalo ja kunnon tissit, ja joku korostaa tissejä ja lantioa. Ja sitten on Envy, no se nyt vaihtaa muotoa koko ajan, että se nyt kertoo aika hyvin. Ja Platoni on semmonen läskikaljoäijä. Sori, jos joku on Platonin fani, mutta se nyt näyttää siltä mulle, anteeksi. Ja muutenkin siis, se on, niin. Ne automaatit on kans niinku, se on okei, cosplayaajalle ehkä painajainen, alkaa väsää semmoista. Mut toisaalta sit kun semmoisen saa valmiiksi, niin sittenhän siitä tulee se, jes, mä oon mahtava ihminen, hyvä minä. Sitten tulee se fiilis tavallaan. Ja muutenkin niinku oikeesti, koska F-maassa on pitkälle ajateltu se juoni, ja se ei nimenomaan missään vaiheessa luisu tylsäksi. Jos se luisuu, niin kertokaa mulle ihmeessä, koska mun kohdalla se ei luisunut. Paitsi anime. Se ensimmäinen F-maa-anime. Sehän lähtee poikkeamaan mangasta tosi alussa. Ja sit se menee kyllä ihan hakoteilleen. Mut sekin oli ihan oikeasti hyvä anime ja se oli laadukas. Siinä vaan harmitti sit se, että se ei mennyt niinku mangan mukaan, koska itse tykkäsin siitä tarinasta tosi paljon. Mut sekin oli ihan hyvä tarina, mikä löytyi. Ne oli tehnyt siihen toiseen, mutta onneksi tuli F-maa Brotherhood, joka sit seurasi mangaa uskollisesti. Ja sit se oli, joo. En mä kyllä vieläkään katsonut sitä loppuun. Fail. Hyvä minä. Onko jollain kokemuksia F-maasta? Jotain, mitä mä en nyt selittänyt täällä yksinäni? Jotain, mitä haluatte jakaa kanssamme? Kerro ihmeessä. Ensiluokkainen tilannekomiikka. Ensiluokkainen tilannekomiikka. Tuo on loistavaa. Onko sinulla esimerkkiä? No. Minä hetki niin eka pokkari. Siellä se junajuttu, oliko se nyt 4. luku? Junajutska. Joo, Edi taas niin vittu kun mä en muista sitä kunnolla, niin pitkään mä olisin viime lukenut, mutta kuitenkin niin... ilmavirta. Niin, mutta mitä? Ikkunasta ulos, siis ne ensin sanot, miten te muka saatte tän junan pelastettua, me ollaan alkemista ja Edi astuu ikkunasta ulos, David, mä unohdin ilmavirran. Niin, ja sitten kun se Edi niin se pisti sen yhden jätkän matalaksi ihan vaan sen takia, koska haukkui sitä piirtaa. Joo, haukkui sitä pätkäksi. Se on aivan... Onko joku koskaan tehnyt niin, että on nähnyt Ekkossa ja huutanut sille ihan täysin, pätkä! Kuka sai turpaansa? Mä meinasin saada. Siinä kävi niin, että meitä oli 4, me huudettiin kuorossa. Sitten se nappasi vaan meidän tiimin naiskossaajia kiinni. Sitten kun se tarras, kun ne tytöt rupes vaihtaa, ihan tyhmää, että se nappaa vaan tytöstä kiinni. Sitten se nappaa, no voin ottaa tästä kiinni nartosta. Sitten hinata huutaa täysin, humu! Joo. Kaikilla on omat mieltymyksensä. Mut ei siis tälleenkin tilannekomikka. Hei, kuka on nähnyt animessa sen jakso, missä Ed on siellä sairaalassa eikä se suostu juomaan sitä maitoa ja Vinri alkaa saarnaa sille siitä? Sitten, onks kukaan huomannut ne lentävät lehmät siellä taustalla? Ne vaihtaa puolta sitä mukaan kumpi huutaa. Se oli mun mielestä aika hauska. Piti pysäyttää sen jakso ja mennä nauramaan vähän aikaa. Joo.
Hauskaa on se, että Hiro Murakama kuvaa itseään lehmäksi, joten siellähän se lentää moninkertaisena. Mahtavaa. No niin. Naruto! Missä se Kakashi on? Nyt sun pitäis viistaa. Naruto-fani, täällä olen. Siellähän se. No, Naruto-faneja. Kuka uskaltaa myöntää olevansa Naruto-fani? Hyvä me. Ei Naruto-faniudessa mitään pahaa, vaikka nyt ne kaikki tämän mittaiset on ruvennut kossaan Narutoa, mutta mulla oli itsellänikin Naruto ollut mun yksi ensimmäisiä kosseja, joten se on silleen ymmärrettävää. No, sitten tämä on harvinainen ja täällä on 4 eri ihmisen mielipide. Kenelle on tuttu tai koska rakastunut yhteen päähenkilöistä sulkeessa Sasuke? Niin ei välttämättä omalta kohdaltaan, mutta joku perheenjäsen on esimerkiksi tehnyt sen, tai kaveri. Kenelle se on tuttu? Omalta kohdaltaan joku tutun. Mikä oli teidän reaktio siihen? Oi ei. Oh my god. Ei Sasse. Toi on aika hyvä toi ei Sasse ja oh my god ja voi ei. Mulla kyseinen henkilö on mun pikkusisko. Sori, jos istut siellä, älä tapa mua. Mutta joo, itse asiassa se oli alusta lähtien tosi kovan luokan Sasuke-fani ja joka ikinen kerta kun sanoi jotain pahaa Sasukesta, ees läpällä, niin sieltä tuli heti, otatte takas, Sasuke on hyvä tyyppi. Onneksi se vaihe meni ohi. Oot sä varma? No, meni se jotenkuten ohi. Nyt silloin se vaihe, että kaikki on jaoita. Mä toivoisin, että sekin vaihe menee ohi. Koska itse en jaoista pidä, olen pahallani, jos joku täällä on jaoifani, mutta mua ei nyt iskosta. Onko joku mun kanssa samaa mieltä, että jaa ei nyt oikein iske? Saat mun paras kaveri. Saanko sanoa mielipiteeni? Kerro ihmeessä mielipiteesi jaoista. Vaikka se nyt liittyy mitenkään tähän jaon, mutta... Mä oon entinen Naruto-fani. Se loppui sen, kun se kotikaupungissa niin Naruto X Sasuke Uaoi siis kirjaimellisesti räjähti. Siis jos mä niinku uskaltaisin, en uskalla, mutta jos uskaltaisin jonkun meidän luokkalaisen kanssa ruveta puhumaan Narutosta, niin se menisi viimeistään 10,5 sekunnissa Uaoihin, joten... Joo, mulla on toi tuttu, että siis... joo, Naruto ei enää kiitos. Joo, Naruto on semmonen sarja, mistä niinku sä menet silleen, että oi, oot säkin Naruto-fani? Joo, mikä on sun lempiparitus? No, mitäs Sasunaru? Tai Kakairu? Ja sitten on aina ne jaeparitukset. Sit sä oot vähän silleen... Eis kukaan parita heteroita? Ikinä. Tai lesboja. Onko kaikkien pakko olla oikeasti homoja? Okei, kiva sulle. Joo, sun ei tarvitse alkaa esitellä mulle sun piirustusviikon sisältöä, mua ei kiinnosta. Mut oikeesti siis se... Tavallaan niinku ei mulla mitään oo jaoifaneja vastaan, eikä niitä, jotka oikeesti tykkää jostain parituksesta. Mut se kun te tyrkytätte sitä suoraan naamaan, niin kyllä se rupee ärsyttää. Mutta toisaalta mä oon ite siitä erittäin huono esimerkki, koska täällä mä tyrkytän mun mielipiteitä teidän naamaan. Jaen tököttämisestä. Voidaan puhua siitäkin kohta. Joo. Toi punainen teksti. Oikeesti mä sanon ihan kirjaimellisesti mun paras kaveri tunki sen kirjan mun naamaan kiinni ja sanoi lue! Onko jollain kokemuksia missä tahansa, että joku on tullut ihan naamaa kiinni sen kirjan kanssa? Lue! Mitä sarjoja? Neiti pinkissä ja vaaleat hiukset. Muistatko mikä manga se oli? Tai anime? Inuyasha on tunnettu. Mitäs muuta? Peltahupparinen. Naruto? Joo. Tää taitaa olla yleisin, mitä tungetaan naamaa. Mitäs sulle on tungettu naamaa, Lari? Dragon Ball. Dragon Ball. Okei. Mä luulen, että kaikki jätkät löytää sen omaa tahtiaan, mutta ei näköjään. Ai niin, mä unohdin lisätä ton jätkä, sori. Anteeksi, oli pakko dissaa sitä tästä vähän. Eli, joo, tosiaan tää naaman tyrkyttäminen. Siitä voidaan puhua. No, seuraava dia. Soul Eater. Soul Eater-faneja? Jee! Ihanaa, mulla on kavereita. Haluatko joku kertoa? Joo, se on niin sekaisin, ettei mieleen huutomerkki. Mikä on se syy, minkä takia Soul Eater jää teidän mieleen? Sinä taas mun bestis, kerro ihmeessä. Yes. Se on hyvällä tavalla aivan sekopäinen sarja. Hyvällä tavalla. Siis äärimmäisen hyvällä tavalla. Äärimmäisen hyvällä tavalla, aivan sekopäinen. Liilapaitainen poika. Tiissi. Tiissit on kiva. Tahto sä kikatat siellä, Lari? En. Enää. Pääsee yli siitä. Eilen tissipaneelissa myytiin tisseinä lunneilla ostin täällä. Sitä nauraa ihan vaan niiden tissien takia.
Kato, tissit toimii. Hei, piste tästä. No niin. Musta on taivaankappaleet on kivat, miten kuvat täällä on. Aurinko ja kuu. Ne on periaatteessa se syy, mikä kuvastaa erittäin hyvin Soul Eaterin maailmaa. Nää, täällä. Kuka on mukaan samaa mieltä, että nää kuvastaa aika hyvin sitä maailmaa? Jep. Noin sekaisin se on. Ellei vielä sekaisemminkin. Oikeasti siellä on tyyppi, jonka iho on revitty sen päältä ja sit siitä on tehty pussi ja tyyppi on tunnettu sinne sen oman ihan sisään. Jes. Näin ratkotaan ongelmia Soul Eaterissa. Mahtavaa. Bleach. Woohoo! Onko Bleach-faneja? Oikeasti, nostakaa vaan se käsi heti kun te näette sen nimen siellä. No niin, mulla on... Joo, älkää taas... Missäkään mun fanityttöys tuolta punaisesta osasta? Joo. Oikeastaan musta toi Ichikon suhde sen isänsä on kaikkein hauskin. Siinä on taas tää tilannekomikka. Ichiko nukkuu, aamulla se herää siihen, että se faija yrittää hyppää sen naamaan. Tai kun se tulee kotiin, niin faija potkaisee sitä suoraan. Tervetuloa kotiin, poika! Hirveä tappelu. Sitten kun ne rupeaa keskustelemaan siitä, että missä se poika on ollut, niin sit kun Ichiko ei kerro, niin se faija menee. Rakas vaimoni, hirveän kokoinen juliste seinällä jostain kuolleesta vaimosta. Tosi kiva, että pääsit yli siitä. Mielenkiintoinen juoni. Hei, siinä muuten oppii kieliä kivasti. Nyt kun on tullut tää Arankan arkki, oppii espanjaa. Joo, onkohan siitä mitään hyötyä ikinä kenellekään. Zanpakutot. Kenen mun mielestä Zanpakutot on loistava idea? Hyvä. Minkä takia nämä on hieno idea teidän mielestä? Uskaltaako joku kertoa? No sä nyt kerrot kaiken mun pestis. Kerro ihmeessä. Anteeksi nyt. Se on aika uusi. Tai se on ihan uusi idea. Mä en ole missään nähnyt mitään. Uusi idea. No, Rurouni Kenshin, siis se on siis niinku sitä voisi sanoa melkein esiasteeksi, mutta ne on taas niin kaukana toisesta, mä en tiedä, mutta se on niinku lähin esimerkki, mitä mä keksin, mutta se on niin persoonallinen. Joo. Onko kukaan nähnyt sarjaa, missä olisi vastaavaa kuin nämä Bleachin Zanpakutot? Nehän on siis niin kuin elossa ja niillä on persoonallisuus ja ulkomuoto. Sinä, sinipaitainen, kerro, missä olet nähnyt vastaavaa? Tulee mieleen, että äsken on ollut Soul Eater aika vahva. Soul Eater on jo kans yksi, mikä on aika vahva, mutta niillähän on periaatteessa se, että niillä on se selvästi se ihmiskeho. Zanpakutoillahan ei varsinaisesti ole sitä, mutta se on yksi hyvä. Siinähän on se saman tyylinen idea, mutta Zanpakutoissa on sitten tavallaan... Mä en nyt tiedä kummassa se on viety tavallaan aste pidemmälle. Soul Eaterissa se on ehkä vähän sekompaa kuin se on sitten Bleachissa, mutta ihan miten itse haluaa. Kuoleman jälkeinen elämä. Mulle se on lohduttava ajatus. Kenelle muulle? Jes, miettikää sitä. Mä kuolen tänne, jään bussin alle torstai-iltana, mutta ei hätää, mä pääsen rukonkaihin. Tosi kivaa. Ja jos mä oon supervahva, musta tulee sinikami. Ja sit mä katson, kun kaikki muut kuolee. Joo. Mut oikeesti siis se on tavallaan hyödyä. Ja sit toi Kitekupon viisaudet. Täällä ylänurkassa. Joka pokkarin alussahan on yksi semmonen viisaus. Kuka lukee ne joka ikinen kerta aina ensimmäisenä? Hyvä me. Onks jollain lemppareja? Jonka ne muistais? Kuka ei muista niitä ihan liikaa. Okei, no mä itse tykkään tästä mikä täällä on. Remember this well, there are two kind of fights. As long as we place ourselves in the battle, we must always know the difference. Fights to defend life and fights to defend pride. Siinä on ero. Taistella ylpeyden puolesta ja taistella hengen puolesta. Oman tai joku toisen hengen puolesta. Filosofista liikutaan eteenpäin. Häpeälista. Tämä on mun lempiosio tästä. Tää kertoo kaiken. Miksi katsoin tai luin tämän? Täällä on siteerattu mun parasta kaveria. Joku saattaa tuntea sen. Mutta täytyy olla katsonut kautta lukenut jotain huonoa tietääkseni mitä laatu on. Nää on mulle ne huonot. Ja muutamalle mun kaverille. Siellähän on sit tietty toi Tokyo Mew Mew. Joo. Tykkääks joku siitä sarjasta? Vitsi, sä oot rohkea tyyppi. Oikeesti, antakaa sille aplodit. Sori kaikki hetalistit muuten. Mä voin kertoa teille, miksi toi hetalia on tuolla, ja se tulee sitten seuraavassa. Tai no ei ihan seuraavassa diassa. Koska seuraavassa diassa näkyy Seiko no Kuaser, joka on mukavalla semmonen sarja. Hei, muuten se tyyppi, joka tykkää tisseistä, katso se.
tissejä. Seikona Kuoser, siinä ei ole mitään muuta kuin tissejä ja persettä ja raiskaukselta näyttäviä kohtauksia. Kirjaimellisesti, se on pelkkää sitä. En muista monta jaksoa, niitä oli mut liikaa. Inatsumo level. Mä en oo ite tota mieltä, mutta se on mun bestis. Ja se ei suostunut kertoa mulle syytä, minkä takia se on sen häpeälistalla, koska se on niin fanityttö syy. Okei, kiva. Musta on mahtavaa, että se on innostunut urheilusta. Yleensä se vaan lukee kirjoja. No niin, tässä on syy, minkä takia mä katsoin Seikona Kuoserin. Sasha, eli Alexander Nikolaevich Hell. Toi pieni valkohiuksinen poika vei mun sydämen. Mä vihaan sua. Mut ei oikeesti siis... Tietääks joku Seikona Kuoserin? Oi vitsi, mä en oo ainut. Musta on tuntunut, että mä oon oikeesti ihan yksin tässä maailmassa. En ole ainut. Tää on niin lohduttavaa, kiitos. Sä näytit sen mulle. Hetkinen! Kuka se on? Apua! Kenellä muuten... Ai joo, moi Milla. Mä en tunnistanut sua, kun sulla on ton väriset hiukset. Anteeksi. Joo. Tässä on syy, jos pidät tisseistä ja perseestä ja raiskauksesta katsossa. Ihan oikeasti. Tai valkohiuksesta pojasta, joka on erittäin angstaava. Saanko spoilata teille yhden jutun? En spoilaa, kun sieltä kuuluu enemmän et-huutoja kuin joo. Mä luulen, että olette kaikki ihan innoissani kuulemaan tämän jutun, mutta ei siitä. Nyt mennään siihen, miksi mä en pidä Hetaliasta. Twilight, kun fanit pilaa sarjan. Okei, mä tiedän, että kuulostaa tosi julmalta. Mut miettikääpä Twilightia. Miettikää millainen maailmanlaajuinen ilmiö se on. Miksi? Siinä on Robert Pattinson. Ja Taylor Lautner. Kukaan ei taida muistaa Kristen Stewartia. Paitsi että se petti Robert Pattinsonin kauheeta apua. Nyt me kaikki kuollaan. Okei. Eli kyse on siitä. Twilight olisi ollut silleen läpimenevät silleen, että käydään tälle pääni enkä katso sitä enää ikinä. Sitten tuli ne fanit. Nyt se on silleen konekivääri käteen ja Twilight paskaksi. Ja tässä on lista niitä sarjoja, jotka on semmoisessa vähän samassa jamassa, kun kuuntelee ihmisten mielipiteitä. Kuroshichi, miksi? Kuinka moni on nähnyt Kuroshichi-kossajia täällä? Kuinka moni on nähnyt niitä ihan liikaa? Kuinka moni on nähnyt Sebastiania ja semmoiset 50 miljoonaa jonossa kävelemässä tuolla jossain? Se on se syy. Niitä on liikaa ja se on just se. Mulla kävi näin Desupon Frostbiteissa. Mä olin ihan tyytyväinen niin kuin Kuroshichi ja se oli hyvä sarja. Kunnes 13-vuotias sienkossaaja ja sit semmonen vähän vanhempi Sebastian kossaaja. Sit sä istut niiden välissä ja koko päivä sä kuulet Sebastian sitä, Sebastian tätä, Kuroshichi sitä, Kuroshichi tätä, vitsi se on hyvä sarja, bla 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 bla. Tulee korvista ulos. Oikeesti. Siis mulla on hyllyssä 3 Kuroshichi-pokkaria. Mä en voi katsoakaan niihin päin enää nykyisin. Ja mua harmittaa se, koska se on oikeesti hyvä sarja. Mut siitä on tullut mulle niin patentoitu, siitä on tullut mulle tabu. Pelkästään siitä, että mulle tultiin tunkemaan sitä mun naamaani mun korvista sisään, kun ei enää mahtunut suusta. Hei, sulla on jotain sanottavaa, kerro. Mulla on sarja, miten ei voi niin katsoa eikä koskea eikä mitään, vaan sen takia, koska sitä tyrkytetään parituksella. Nimenomaan, sit tyrkytetään. Ootko sä kuullut tästä ja näin, ja sitten tyrkytetään. Millä parituksella sitä tyrkytetään teille? Sebastian Sien. Kenelle tää on tuttu? Noniin. Me voidaan mennä tonne semmonen, pitää semmonen adressimarssi. Ei enää Sebastiania! Oikeesti, tästä tulee taas se, että tulee joku tyrkyttää naamaa. Tää on ihana! Kiitos, ei kiinnosta. Eikö oikeesti? Ei. Sitten se sitoo sut tuoliin pakkopaidalla ja köyhyyttä. Nyt tulet! Okay. Sitten jos sä siltikään juo, niin se teippaa sun silmät auki ja pistää sut lupaan. Vähän sama kuin mun kaveri tulkkas, niin käyttää mut tuoliin ja pistää mut katsomaan My Little Pony. En pidä ideasta. Mä en... Mun mielestä oli Mitä? tosi hyvä. Köyttä tarvitse pistää mua kattoo My Little Pony. Usko, ne tarvitsee jotain järempää kuin köyttä. Älä viitti, se on hyvä idea. Paljon järempää kuin köyttä. Se on niinku oikeesti se saa... Mua ei saa kirveelläkään siihen, mua ei saa siihen moottorisaalla, mua ei saa siihen sirkkelillä. Ei! Usko, mä en katso sitä. Mä ennemmin hyppään junan alle, kun katson sen. Se syy on se, että mä en vain pidä poneista. Mä olen nyt pahoillani. Mä en vain pidä poneista. Anteeksi. Anteeksi, että olen olemassa.
katsonut, kun mennään tänne nurkkaan hapeamaan. Eikö ihan oikeesti? Miksi sun pitää olla Kurositsujen-fani? Mitä jos sä et vaan oikeesti tykkää siitä? Tai mitä jos sä et jaksa sitä, että kaikki tulee jee. Tai Hetalia. Hetalia on täynnä sitä Ruotsia, Suomia, Englantia, Ranska ja miljoona muuta. Maita on ihan liikaa ja jokaisella on oma paritus. Oikeesti, joka maata paritetaan kaikille mahdollisille muille maille. Kerro kokemuksesi vihreähiuksinen tyttö. Kissan tunnit ja maantiedon tunnit. Kissan ja maantiedon tunnit. Kuvitelkaa tää, opettaja selittää taululla. Ja näin Venäjä kaappasi Puolan itselleen. Luokka täynnä hetalisteja, sä et pidä Hetaliasta. Sitten kaikki kaappasi Puolan. Venäjä kaappasi Puolan. Sit saat siis tai voit ottaa sen vaikka, mutta se ei ehkä ollut mitään. Joo, Naruto. Tää me käytiin jo vähän läpi. Naruto on siitä, että Naruto-kossajia on ihan hirveästi. Okei, Naruto on hyvä sarja. Ei siinä mitään. Jos joku ei tykkää, niin se ei tykkää. Mutta Narutossakin on vähän se, että sitä tullaan tyrkyttää sulle parituksilla. Se on se syy, miksi on tässä sarjassa. Se on myös tässä sarjassa vaan puoliksi sen takia, että on niitä faneja, jotka osaa käyttäytyä hyvin. Kaikki ei osaa, mutta on niitä, jotka osaa. Hei, muuten Hetaliasta oli vielä, ketkä oli Desmond Frostbiteissa? Ketkä näki siinä kone ulko-ovet? Ja sitten on se sisennys, missä on istunut Hetalistit ringissä. Ja sitten oli se lumikasa, jonka päälle aina 2 niistä kiipesi, ne meni pussaalle sinne ja kaikki kiljuisi. Missä vaiheessa missasit? Sä et ois halunnut kuulla tästä, usko, mä kävelen siitä just ohi, kun Suomi ja Ruotsi on siellä. Sitten se tunne, kun kaikki alkaa huutaa. Sitten kävelen sit silleen mun korvat vaan syömään pizzaa. Mitä mä tein ansaitakseni tämän? Joo. Ei, oikeasti. Siis jos joku tykkää Hetaliasta, tykkää vaan, mutta please rajo. Sama Kurositsuille ja Narutolle. Ei kaikessa ole kyse siitä, että 2 ihmistä mahdollisesti rakastaa toisiaan. Joskus ne ei rakasta toisiaan muuten vaan seksin vuoksi. Tosi reilua niille ja kaikille muille. Sä saatat tykkää siitä, mä en. Onks jollain jotain muuta sanottavaa tähän? Tai oon mä puhunut tarpeeksi? Vieläkö kekisitte jotain? No tosta Narutosta on pakko sanoa siitä niinku, Sasunaru-parituksesta vielä. Niinku, että sen parituksen fanit on yleensä kaikista pahimpia, sillä netissä on törmännyt muun muassa tällaiseen kuvaan, että teinityttö on ottanut omaa piirtämän Sasunaru fanartin tatuoinniksi. Sitten kun sitä on käyty kysymässä, että mitä sä oot alaikäinen, mitä sun vanhemmat antoi ottaa tuon tatuoinnin, sit se vaan niinku ihan iloisesti vastasi, että joo, mä otin tän tatuoinnin vähän sen jälkeen, kun mun vanhemmat kuoli. Joo, ankeeta. Oikeesti siis Sasunaru on semmonen yleistapu, koska siitä puhutaan ihan hirveästi. Ja kuka on nähnyt Sasuke ja Naruto-kossajia? Kuinka moni niistä on ollut koko ajan silleen, oh my god, se on niin ihana, hirveet pussailu ja halalla. Nimenomaan ihan sama mihin sä meet, niin siellä niitä on aina jostain nurkassa jonkun pienen pikku kasvin alla silleen, että kukaan ei leikisti näe meitä. Tai sitten ne kaikki röyhtävät menee keskelle jotain käyttävää. Katsokaa kaikki meitä. Sitten siellä tulee 5 fanityttökavereiden kanssa. Jes, valokuvia. Ai, haluaisitko kuvata niin Facebookiin? Nykyään on ainakin se, että toi paljon yleisempää on se, että on puolivakavissa tehtyjä Akatsuki-kosseja. Ja Joo. ne on. Että Sasunaru on aika hillitty nykyään. Akatsuki on paljon pahempi. Niin, hei. Eikö teillä tässä animekodissa pitänyt olla se keskusteluohjelma, että kaikki Akatsukit on homoja? Arvokaa meni sille ohjelmalle kävi. Siellä tauluilla ilmoitettiin, ohjelma, kaikki Akatsukit on homoja peruutettu. Sulkeissa lukee, ne ei ollutkaan homoja. Okei, se oli hauska tapa kertoa, että se on peruuttanut sen sarjan, mutta tämä taas osoittaa sen. Järjestää paneeli, jonka nimi on Kaikki Akatsukit on homoja. Onks Konankin sit homo? Viimeis kun mä tarkistin, niin silloin oli tissit. Mun mielestä se on kyllä ihan nainen. Tarkistitko alapäin? Sä voit tarkistaa mun puolesta, haluatko mennä? Ensimmäinen Konan kossa ja anteeksi neiti, mitä sä voit puolesta? Kyllä se varmaan sillekin järjestyy.
siis mä ymmärrän sua ton Akatsuki-jutun kanssa. Kukas, oliko se sinä Lari, joka pongas valkohiuksisen neiderakossaajan? Kyllä. Miksi? Sillähän pitäisi olla keltaiset hiukset. Miksi sinä olet valkohiukseni? Selittävä minulle. Siitä tuli I don't vanha. understand. Windows lakittaa, en ymmärrä. Oikeasti. Tai siksi, että sun Akatsuki-kaapu on tehty silleen, että siinä on nappeja. Tai semmonen supernäkyvä vetoketju. Tai vielä parempi hakaneuloja. Yes! Tai sitten pilvet on tehty silleen, että mä vaan maalaan tähän jotain, että se näyttää pilveltä. Sitten siinä on semmoinen möykkä. Pallo. Tosi kiva. Tai sit hei, kaikkein paras, minkä mä oon nähnyt, on ollut se, että joku pisti ne värit väärinpäin. Se takki ei ollutkaan musta, vaan se oli punainen. Ja ne pilvet oli mustia. Katoitko tätä sarjaa? Kiva, kiitos. Nyt mun pitää tarkistaa, oliko mun täällä lisää dioja, koska aika loppuu. Onhan täällä varmaan. No olihan täällä. Tässä on Kuroshitsuji. Tässä on 2 eri ihmistä, jotka on Kuroshitsuista mielipiteensä. Huomatkaa toi ylempi ja sitten se katslogilla kirjoitettu Sebastian. Jep. Tämä kertoo paljon. Mä voin myös kertoa noiden iät. Toinen on 18, toinen on 13. Arvokkaa kumpi se 13-vuotias. No, shoujo vai shonen? Tää on toinen. Paitsi että nyt siinä on tää ongelma. Onks tää shoujo vai shoneni? Just se, että on tyttöjä, joilla on isot tissit ja vähän vaatteita päällä. Ja pojat, joilla ei ole vaatteita päällä ja sitten on massiivisia lihaksia. Tekken kappa kurrellakan. Joko ja kamina. Joko ja kamina. Joko ja kamina. Luokitellaanko se shoneniksi? Ilmestyy se ainakin shonen-lehdessä. Sama Fairy Tailen kanssa. Ilmestyy shonen-lehdessä. Toisaalta Kuroshitsui, sehän luokitellaan shoneniksi. Mun mielestä se menee kyllä aika selkeästi tälle puolelle. Toisaalta siinä on sitä, että siellä kidnapataan jälleen kerran, ja Sebastian menee jälleen kerran pelastamaan sitä, ja sit se vittuilee sille siinä koko sen ajan. Hehehe! Ryömimato, anele mua, hymyilee samalla. Moni anele sit, hymi! Tosi kiva. Ja siellä se pikkusnobi on 13. Ja sit se käyttäytyy silleen, keksiis joku mikä on sopivan nasisevan sanan kuvailemaan sieliä. Keksi! Sinä ystävä siinä. No, mä en tiedä, kun mä en hirveästi sarjaa seuraa, mutta tiedätkö, jos tuolla perusteella se vaan kidnapataan, toi kuulostaa aika Super Mario Brosilta. Hei, se on fiilis! Ei mut oikeesti. Ja sit tää toinen juttu, ja Anatopos on ite myöntänyt, että sielillä ei ole kertaakaan samaa pukua päällä. Ei ikinä! Joka luvussa, nyt mä piirrän tälle tämmösen puvun. Mä vannon, että kun menee sen työtoimistoon, niin siellä on hirveästi kansioituus lukee sielin vaatteet, luku 4 sielin vaatteet, luku 5 sielin vaatteet, luku 6. Ja sit sillä on vielä joku mappi joka on täynnä jotain ihmesuunnitelmia. Tällaisen kampauksen mä teen sille ja sit mä laitan sille tommosen härpäkkeen ja tommosen härpäkkeen ja hei Sebastian on voisi olla joskus tämmönen yberseksi ja suut eihän toi sovi silleen, että tehdään sielillekin semmonen, että se on taas mekossa. Mahtavaa. Näinhän tää toinen. Mut siis, päähenkilö on useampi poika. No sehän nyt on shonenissa aika selvä. Paitsi Fairy Tail. Siinä ei ole selvää päähenkilöä. Siinä on useampi päähenkilö. Se on semmoinen, mikä menee oikeasti niin tasan tuohon keskelle. Tää on ehkä vähän enemmän shonenia päin, koska ne on aika usein tappelemassa. Sorry, Grey ja Natsu. Ne on oikeasti aina. Menee Fairy Tailin kiltaa. Se astuu sinne sisään. Tää on jaksossa numero 2. Avataan ovi. Sit Natsu huutaa täysin vaan takas! Grey tulee sieltä. Noniin, nyt tulee turpaa. Sit ne heittää jonkun pöydän. Se osuu jotakin päähän. Se lyö se vierustoveriin, vaan se tietää ihan tasatarkkaan, että se ei ole sen vika. Ja sit kaikki juo siellä ja heittelee pöytiä ja kaikki on ihan yberkännissä. Sit sieltä tulee Makarov. Se tulee sieltä silleen jättiläisen kokoisena, lätsäsee melkein Natsun perunamuussiksi. Ja sit se sanoo niille huutaa jotain, että nyt lopettakaa kakarat. Sitten kaikki rauhoittuu, sit se kutistuu tämän mittaiseksi. Se oli Fairy Tailin kilta pähkinäkuoressa. Huutoa ja riehumista ja alkoholijuontia. Tässä on kuvattu. Te näette tämän kartta. Täällä alhaalla on shoujo ja tuolla ylhäällä on shonen. Ja mä olen sijoittanut tähän ihmisiä, jotka sanoo kumpi on parempi. Ja kumpi on parempi? Tuolla oranssilla puolella on enemmän tekstiä.
seksuaalisia väkivaltaa. Aseet! Kuka tykkää niistä aseista? Mitä isompi ase on parempi? Oh yes! Kuka teki kun Kamina ja Ichiko ja Cloud tappeli tuossa ulkopuolella? Oh yes! Miehiä, lihaksia, paljasta pintaa, aseet! Aseet oli se tärkein osa. Miten jos ollut ne lihakset vai se paljaspinta? Paljaspinta vai? Okei, tää on tää naisten mielipide. Shonen, koska itseäni ei kiinnosta taikatyttö, vaan paremmin veriset taistelut ja räiskintäkohtaukset. Ja siellähän on niitä. Kuole! Ja sit joku kuolee traagisesti jonnekin nurkkaan. Jip. Ja taikatyttö muodonmuutokset. Jee, minä muutun taikatytöksi ja pelastan maailman. Tästä sinä saat sydänten hyökkäys. Tosi vakuuttavaa. Sä olit supersankari vai mitä? Ei, mutta tavallaan niissäkin on oma viehätyksensä. Mä myönnän, että jos sä oot tän kokoinen pikkutyttö, joka tykkää vielä Hello Kittystä ja My Little Ponysta, niin on siis taikasukka. Mitä vika on Hello Kittystä? Hello Kitty, hei kato! Mulla on Hello Kitty sukat. Ei siinä oo mitään vikaa. Ei näy. Hei, haluatteko että mä otan nää kengät pois ja tuhlaa tää ajan? Joo. Ei kiitos. Mut ei! Sano nyt kumminkin Shonen, vaikka päätös oli vaikea. Mitä? Okei. Okay. Ehkä sen takia, että siitä löytyy toimintaa ja romantiikkaa, ei ole ylitsevuotavan paljon, vaan monesti juuri sopivasti hiukan. Ahaa. Mä en sit kyllä kirjoittanut tota, vaan kopipastasin sen suoraan sieltä Facebookista. Kiva. Romanssi Shonenissa. Nyt ei sit lasketa niitä päästä keksittyjä parituksia, vaan niitä ihan oikeasti. Onko joku törmännyt Shonen-sarjoissa ihan selkeästi pari? Selkeä pari. Alusta lähtien. Nimetkää yksi. Dragon Ball Z. Dragon Ball Z. Seuraava. Prince of Tennisissä on yksi homopari. Mahtavaa. Mitäs F-maa? Miten se sarja loppukaan? Kuka on lukenut se loppuun? Miten se loppukaan? Spoilers! Spoilers! Tiedätte tasan tarkkaan, miten se loppuu. Siinä oli kiva pikkupari. Ja saatte keksiä, kuka se pari on, jotka ette tiedä. Mutta jos joku huutaa sieltä täysin roijat, niin mä murhaan sen. Koska se on mulle semmonen tabu. Kiitos mun pikkusiskon ja noiden kahden tossa. Ei ollut kokonaan mun vika. Ei ollut kokonaan mun vika. Ei tietenkään. Enkä mä aloittanut. Kun mä kossaan Edin, niin sä kossaat roita ja ajat mut nurkkaan ja pakotat. Mä luovuin siitä ideasta, joo. Sä luovuin siitä ideasta nyt, koska nää kaikki kuulee, mitä Ei, kun aikaisemmin. Kiva, kun kerroit mulle nytte. Kyllä mä oon sanonut sulle aikaisemmin, ei oo mun vika, jos sä et kuuntele mua. Sä tiedät mun kuuntelutaidot. No joo. No romanssit eivät ole niin yliarvottiva kuin shoujossa. Shounen koskettaa myös aidommin kuin shoujo, jossa suru tuntuu joskus vain niin teennäiseltä. Onko joku törmännyt tähän? Minä olen. Haluatteko jakaa kokemuksia kanssani? Minä olen löytänyt sinne täällä. Eikö kukaan halua kertoa? Kerro sinä, ruutupaitainen neite. Toi shoujossa yleensä ne, varsinkin ne päähenkilöt, niin ne on todella ärsyttäviä drama queen bitchejä. Otetaanko taas se Tokio Mew tähän? Sen päähenkilön nimi on Ichiko. Joo, se on tyttö. Sen nimi tarkoittaa mansikkaa. Ja sit sillä on semmonen kissatyttöformi. Ja arrakkaas, mitä sillä on sen puussa. Oisko mansikoita? Se on vaaleanpunainen se puku. Siksi on ihastunut yhteensä luokkalaiseen jäskään. Jipii. Mitä tästä seuraa, kun se sarja loppuun on pari? Wow. Oliks tää joku yllätys? Onko joku tämmönen shoujo-sarja, jossa se oikeesti on ollut yllätys? Niin. Vampire Night, se ei tiennyt aluksi, että kenen kanssa juurikaan yhtään. Vampire Night. Trust me, honey, mä tiesin. Ja mä oon lukenut yhden pokkarin ja mä tiedän jo sen perusteella, miten siinä käy. Se on helppo arvata. Mutta toisaalta ei kaikille. Ja sit shonen-sarjat. Onko joku tämmönen shonen-sarja, jossa se on ollut ennalta arvattavaa? Mä voisin sanoa sen F-maan tästä kohtaa. No, kerro. Ranma. Hei, miksi Ranma ei oo mun listassa? Mitä mä oon ajatellut? Se oli nyt tää ensimmäinen shonen-sarja ja sille tielle jäätiin. Pissi. Eikö oikeesti Ranma on semmonen sarja, jos näkyy niinku paljasta sissejä nykyään niinku harvemmin näkyy näissä sarjoissa. Nämä kaikki sensuroitu. Sensuuri. Ja mutta oikeesti Ranma oli, mä menin kirjastoon, mä katsoin kivan näköinen pokkari, mä otan tän Ranma.
koskaan ole lukenut shoujoa sen jälkeen. Tai katsonut, paitsi Puella Madoka Magica. Vitsi on vaikea nimi. Madoka. Kattooks joku? Ei oo shoujoa. Kenen mielestä se ei ole shoujo? Mäkään en oikein voi sanoa sitä shoujo, koska okei, siinä on taikatytöt. Ja ne on perus shoujo-teema. Mut sit siinä on myös se puoli, joka voitaisiin ihan hyvin sulkea shoujon ulkopuolelle. Okei, ne noidat on semmosia erittäin älyttävän rumia. No ehkä, en mä nyt tiedä, ne on älyttävän rumia, okei. Se on ainut riittävä kuvailemaan niitä. Yhdessä jaksossa yhdeltä päähenkilöltä syödään pää irti. Yes, oliko? Mitä? Mä katsoin sitä silleen. Mä tykkään! Oh yes! Tällaista tää on. No, mikä animessa ja mangasta koukuttaa? Juoni, hahmot, huumori. Tissit. Perseet. Miekat, lihakset. Paljas pinta, fantasiat. Piirtotyyli, romantiikka. Onks täällä joku, joka tykkää romansseista? Sinä! Totta kai sinä siellä ja muutama muu. Periaatteessa se kokonaisuus. Mitä paremmin se kokonaisuus on rakennettu, sen kiinnostavampi se sarja on, niin sitä enemmän se saa faneja. Eli se syy, mikä animessa ja mangassa koukuttaa, ei ole niin yksiselitteinen, vaan se on monen jutun summa. Jos, just niin kuin Madoka Magicassa, siihen on yhdistelty silleen, se ei ole ihan selvää shoujoa, mutta siinä on kuitenkin sen puolet. Mutta siinä on myös se puoli, mikä ei ole. Ja se jää mieleen sen takia, koska se eroaa. Se ei ole pelkkää se taikatyttöhypely, että taikatyttöydellä ei ole mitään vaikutuksia, vaan siinä sillä on oikeasti seuraukset ja ne voi menettää hengensä. Toisaalta ne saa sit niinku vastalahjaksi ihan mitä ne ikinä haluaa. Aivan ihan mitä ne ikinä haluaa, ei mitään rajoituksia. Jos on poikaystävä koulussa, voit herättää se henki ja sit sä ootkin taikatyttö. Tadaa! Se vaan tarkoittaa sitä, että sä voit pari viikon päästä olla itse kuollut yksilö. Tosi reilua. Mutta siis, useamman tekijän summa. Jollain lempi mangakaa. Onko? Äällä kerro. Ite Kubo. Mitäs muita? Karmori. Eiichiro Oda. Toriyama. Hiro Mashima, mä en kuulu sitä toista. Juu Watase. Huomaatteko? Meillä on kaikilla eri. Sitten on kuitenkin täällä niitä, että jos mä huudan Titekupon fanit, käsi ylös! Ja sit tapahtuu jotain. No, nostakaa käsi ylös. Kaikki, jotka tykkää Titekupon töistä. Katsokaa ympärillenne. Teitä on näin monta. Miksi te tykkäätte siitä? No se on vähän teidän henkilökohtaiset syyt. Mutta se pointti on se, että meillä on kaikilla ainakin se yksi tai sama juttu. Joko piirrostyyli tai romantiikka. Joku tykkää piirrostyylistä, joku tykkää romantiikasta, joku tykkää aseista. Mutta meillä on ne yhdistävä tekijä. Tissi. Ja lihakset ja aseet. Täällä on useampi, joka on tissien fani ja paljan pinnan fani ja lihaksien fani ja aseiden fani. Se yhdistää meitä kaikkia. Ja sen takia anime on maailman koukuttavaa, koska sieltä löytyy jokaiselle jotakin. Ihan joka makuun. Olit se kuinka pieni tai vanha, siellä löytyy sulle sopiva. Ja mä päätän mun puheohjelmani tähän. Kiitos.